Ja sitten meillä on meidän viimeinen, mutta ei tietenkään vähäisin keskustelija vielä jäljellä, johtava asiantuntija Petri Pylsy Kiinteistöliitosta. Tervetuloa ja ole hyvä. Kiitos paljon ja tosi mukava olla täällä tänään. On ollut hieno huomata, että tosi kiinnostavia asioita on jo noussut tässä kohtaa esiin ja tosi mielenkiintoista ollut seurata tosi hyviä huomioita siitä. Meilläkin Kiinteistöliittoyhteisössä meillä on noin 30 000 taloyhtiöä ja pari miljoonaa ihmistä siellä asuu ja möllöttelee näissä taloyhtiöissä. Ja kun me tätä joukkoakin tässä kun on havainnoitu, niin kyllä nämä energia-asiat siellä kiinnostaa. Ja totta kai se euro nousee aika kärkeen siellä, mistä se keskustelu lähtee matkaan mukaan. Totta kai yhtä lailla siinä on se, että se luotettavuus, mitä Evakin toi tuossa hyvin ilmi, mutta yhtä lailla ympäristöasiat niin nousee sieltä esiin. Ja miten tässä on käynyt hyvin ilmi se, että se asunto-osakeyhtiö on tosi luontaisa tämmöinen yhteisöllinen toimija, kun siellä on täytynyt jo tehdä asioita yhdessä. On sitä lämmitystä ja vettä ja kiinteistöhuoltoa, eli siellä on toivon mukaan opittu jo niitä toimintatapoja, niin tässä on mun mielestä tosi tärkeää, niin kuin Evakin nosti, että ei välttämättä takerruta siihen energiayhteisötermiin, ettei suotta lähdetä perustamaan energiayhteisön vuoksi ja tavallaan ei luoda uusia tämmöisiä hallinnollisia malleja jo suhkot hyvin toimivan asunto-osakeyhtiön sisään. Ja tässä on tosiaan tullut hyvää uutta mahdollista toimintaa sinne tehtyjen lainsäädäntömuutosten kautta, että vaikkapa sitä aurinkosähköä pystytään tehokkaammin hyödyntämään siellä yhdellä taloyhtiöllä. Ja varmaan sitten niitä seuraavia askelia on pohtia, että hei, löydetäänkö me keinoja, miten siellä naapuritaloyhtiöt voisivat vaikkapa helpommin tehdä yhteistyötä. Ja onko siellä jotain lainsäädännöllisiä asioita, mitä meidän täytyy pohtia ennen kaikkea sieltä sähkömarkkinalainsäädännön kautta, että sitten jos ollaan lämmön puolella, niin siellä ei meillä ainakaan tällä hetkellä ole sellaisia. Ja tietysti on tärkeää, kun mietitään tätä EU-tason keskustelua, että pidetään mahdollisuudet avoimena, ettei luoda sitä kautta turhaa lainsäädäntöä sinne matkaan mukaan. Totta kai tämä viestintä, neuvonta on tosi tärkeä juttu ja juuri tämä mahdollistaminen myös sitä kautta, että on tosi selkeä, että tämmöistä me halutaan, niin näillä askelilla meidän pitää silloin toimia, ettei olisi epäselvyyttä siellä, joka sitten heijastelee totta kai sinne asunto-osakeyhtiöiden päätöksentekoon myös. No nythän asunto-osakeyhtiöissä on mahdollista muodostaa kiinteistön sisäisiä energiayhteisöjä. Minkälaisia kokemuksia teille on tullut, minkälaisia reaktioita siellä asunto-osakeyhtiöissä on ollut? No, kokemuksia tässä myös odotellaan, että kun tulisi vähän enemmän niitä, totta kai tuolla on asioita kokeiltu. Oma ymmärrykseni on, että ne on ollut positiivisia ne fiilikset, mitä sieltä on syntynyt, kyllä. Mutta katsotaan, että miten tämä lähtee tästä etenemään, mutta herättänyt selkeästi kiinnostusta kyllä. Et kun pystytään enemmän saamaan irti siitä taloyhtiön aurinkosähköjärjestelmästä. No, jos asunto-osakeyhtiö on tällainen energiayhteisö ja muodostaa sellaisen, niin avaa vähän, miten se päätöksenteko käytännössä menee. Kuka tekee päätöksiä, minkälaisella valmistelulla ja prosessilla? Totta kai osakkaat tekee päätöksiä siellä yhtiökokouksessa. Ihan tuttuun tapaan, että enemmänkin siinä kannattaa lähteä ihan liikenteeseen siitä, että hei, monesti tämä heijastuu tässä kohtaa vaikkapa sinne aurinkosähköjärjestelmän hankintaan, niin silloin lähdetään valmistelemaan aurinkosähköjärjestelmän hankintaa, jossa sitten mukana pidetään koko aika, että vaikka tämä niin sanottu hyvityslaskentamenettely siinä matkassa mukana. Ja sitten siellä tulee niitä nyansseja, että puhutaanko tämmöisestä tavanomaisesta hankkeesta, mitä ollaan tekemässä taloyhtiössä, miten itse olen ymmärtänyt, että tämmöinen perusaurinkosähköjärjestelmä, joka mitoitetaan siihen omaan kiinteistön kulutusta vasten, niin menisi tämmöiseksi tavanomaiseksi hankkeeksi, eli voitaisiin ihan enemmistöpäätöksellä tehdä asioita, mutta totta kai siellä hallitusisännöitsijä pitää valmistella huolella hanketta, ja juuri tämä keskustelu ja viestintä siellä, että ei tuoda vaan päätettäväksi asioita, vaan käydään tätä hyvää dialogia, ja että tämmöistä pohditaan ja keskustellaan, että siellä on niitä keskustelutilaisuuksia ja sitten on se yhtiökokous, missä tehdään niitä hankintapäätöksiä. Eli jälleen kerran se, että on tietoa saatavilla ja ymmärrettävästi ja avoimesti kerrotaan, että
että mistä ollaan päättämässä. Mainitsit tuossa tuon hyvityslaskennan ja se on varmaan yksi tällainen esimerkki, että jos on useampia asunto-osakeyhtiöitä, niin miten ne tulee sitten vaikka talokohtaisesti nämä hyvityslaskennat. Onko jotakin muita tällaisia erityisiä kohtia, joita haluaisit mainita, tai nykyisen sääntelyn pullonkauloja, jotka on esteenä sille, että näitä mahdollisuuksia ei hyödynnetä vielä tän enempää? No ehkä semmoinen on hyvä huomioida, että meillä on tosiaan asunto-osakeyhtiöt on tosi pitkään, mutta että sitten siellä, että miten taloyhtiöt keskenään on vähän harjoitellut tätä yhteistyötä, niin tuolla on aikojen saatossa perustettu tämmöisiä aluelämpöyhtiöitä. Nyt ne on aika pitkälti ehkä nykyään tämmöisiä kiinteistöhuoltoisännöintiin keskittyneitä, että mutta mitä oppia sieltä voidaan löytää? Mikä on toiminut, mikä on ollut vähän hankalaa, vaikeaa? Ja sitten yhtä lailla ehkä toinen esimerkki on tämmöiset pysäköintiyhtiöt. Et useampi taloyhtiö hoitaa sitä, että miten on ratkaistu taloyhtiöiden pysäköinti. Et sieltä hakee vähän oppia tähän yhteistyöhön taloyhtiöiden kesken ja sitten sitä lähtee ehkä limittämään tähän energiayhteisöasiaan. Mutta sitten jos mietitään vaikka asunto-osakeyhtiölakia, niin itse ajattelen niin, että olisi tosi tärkeää, että kun siellä puhutaan näistä tavanomaisista hankkeista, että siellä lähdettäisiin tietysti pitämään aina mielessä, että meillä olisi kokonaiskustannuksiltaan tämmöisiä hyväksyttäviä ja hankkeita, mistä siellä mietittäisiin, mutta että ei jäätäisi liikaa ja ripustauduttaisi tähän tavanomaisuuden käsitteeseen, kun mietitään eri teknisiä vaihtoehtoja, joka sitten voi tehdä aika raskaaksikin niitä päätöksentekomalleja. Et edelleen kuitenkin enemmistöpäätöksiä pitää tehdä, mutta ei niin, että ajauduta tilanteeseen, jossa on kuitenkin ihan tämmöinen kaikille hyvää työttävä ratkaisu, mutta jos jollakin on jäänyt vähän sitten, että ei tiedä, että mikä tässä se hyöty on, niin voi sitten yksittäisesti torpata hankkeen. Mm. Eli kestävän kehityksen 3 hyvää peruspilaria noudattaen myös tässä ympäristö, sosiaaliset vaikutukset ja myös se talous huomioituna. Kiitos paljon, Petri.